Mitä sä haluaisit tehdä mun kanssa? Mennä juomaan yhtä pirtilöä kahdella pillillä. Tässä on Jonna. Moi. Mun on tärkeetä, että mä saan pitää susta huolta. Satania vartti pelkästä puhumisesta. Onko sulla jotain salattavaa? Eiks kaikilla on? Mä tahdon sut. Vaimo. Onks vois olla availet tänne? Mikä sua vaivaa? Mikä mua vaivaa? Sä et tykkää siitä, että se tietää kaiken, mitä meidän sängyssä tapahtuu. Kaikki menee ihan hyvin, jos vaan rakastaa tarpeeksi. Eiks niin?